hyvinkin erilaisia merkityksiä. Ja sellainen ihminen, joka ei ole uskon asioiden kanssa ollut paljon tekemisissä, kuten minäkin olin siis heinäkuun 9. 1975, niin on monta kertaa ymmällään erikoissaarnaskon kanssa. Jeesus paransi minun vakavan selkäkipuni. Ne kivun syyt, ne ovat kyllä täällä edelleen jäljellä ja olenkin ihan tässä viime päivinä hieman huolissani, kun olen selkävaivoista kärsinyt, mutta 3 vuotta sitten olin niin vaivainen, että minulle jo vihjailtiin tällä tavalla, että kyllä rullatuolissakin voi elää ihan onnellista elämää. Ja muistan, kun sain käteeni paperi, jossa luki tällä tavalla, että mahdollisuudet operatiiviseen hoitoon ovat mielestäni sangen vähäiset, koska ongelma vaikuttaa neuropaattiselta ja stenosiperäiseltä. Mulle ei se sanonut yhtään mitään. Mulla oli vaan selkä hellittömän kipeä. Siis koko tuo pitkä litania suomennettuna tarkoittaa, että selkä on hellittömän kipeä ja sille ei nyt voi sitten tehdä ihmisavuun yhtään mitään. En nyt siitä tullut teille puhumaan, koska nyt tässä seison ja kävelen, niin kun ei ihminen voinut tehdä mitään, niin joku sitten tuli ja teki. Seison teidän edessä. Mutta tarkoitan sitä, että kun jokaisella elämän osa-alueella on hieman oma erikoissanansa, niin ei sitä pitäisi koskaan pelästyä. Ei myöskään näissä uskon asioissa. Ja minä kuulun sellaiseen uskovien rotuun, että olen evankelista. Mikä se semmoinen heppu on? Eräälle työkaverille sanottiin, kun hän oli koulussa tekemässä sellaista työtä, jossa hän kertoi hengellisestä lähetystyöstä. Niin siellä eräs nuori mies viittaa tietäväisen ja huolestuneen näköisen ja sanoi, että ei hän ole tiennytkään, että tässä maassa on työllisyystilanne mennyt niin huonoksi, että täytyy tästäkin koittaa leipänsä tienata tällaisesta asiasta. Mutta mikä se evankelista sitten on? No ensinnäkin niin omasta kokemuksestani ja ystävien vahvistamana voin sanoa, että me evankelistat niin ollaan tavallista yksinkertaisempia tyyppejä. Me ei osata pitää mitään hienoja raamatun opetuksia ja kreikkaa ei kannata nyt ruveta ollenkaan viljelemään, jos ei nyt satu sitten olemaan Kreikka se lähetyskohde, missä evankelistan työtä tehdään. Saa tulla teille toiset miehet kertomaan, että mitä nyt joku kreikkalainen sana tarkalleen ottaen merkitsee tässä hengellisessä maailmassa. Mutta mä luulen, että Jumala on jatkanut tätä tiettyä perinnettä. Sehän alkoi silloin, kun Jeesus kulki Galilean rantaa, mistä teidän varmaan osaa kauheasti teille laulaa. Hän valitsi sieltä koulua käymättömiä kalastajia, sellaisia tullimiehiä, jotka ei edes sen vertaa osanneet laskea, että olisi pystynyt pitämään omat rahat ja valtiorahat perillä toisistaan. Tällaisia Jeesus keräsi ensimmäiseksi opetuslapsikseen. Ja ne oli niin koulua käymätöntä sakkia, että sitten kun Jeesus oli jo noussut kuolleistakin ristiinnaulitsemisen jälkeen, niin sittenkin vielä oppineet ihmiset keskustelivat, että eihän tästä porukasta mitään vaaraa voi olla, että nämä on aivan koulua käymätöntä sakkia. En osaa kaikki lukeekaan varmaan, että annetaan niiden olla rauhassa. Ja mitä tapahtui? Nämä yksinkertaiset ihmiset, heidän toimintansa kautta, kun he olivat tavallisten kansan ihmisten keskuudessa, koko silloin tunnettu Lähi-Itä ja Rooman valtakunnan alue tuli kristinuskon tuntemaan. Ja varmaan salaisuutena oli se, että kun he olivat yksinkertaisia, niin he eivät pystyneet lankeamaan monimutkaisuuden ansaan.
niin ne kertoo äärimmäisen rautalangasta vääntäen ihmisille yksinkertaisesti, että missä näissä uskon asioissa nyt on kysymys. Ja sitten Jumala pelasti sieltä kavalien jalkojen juuresta Saulus Tarsalaisen, josta tuli apostoli Paavali, joka kirjoitti meille kaiken sen opin, sen hienon ja kerrassaan loistava kristinuskon määritelmän ja seurakunnan perusteoksen, mistä nyt tulen teille muutamia jakeita. Teidätkin jo viivähti hetkisen tässä roomalaiskirjeen 5. luvussa. Ja täällä sanotaan tällä tavalla ihan luvun alussa, että koska siis olemme tulleet uskosta vanhurskaiksi, meillä on rauha Jumalan kanssa, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Hänen kauttaan me olemme päässeet uskossa tähän armoon, jossa me nyt olemme. Jossa me nyt olemme. Minä kun en tunne teistä ensimmäistäkään ennen tätä päivää, niin en voi muuta kuin arvella vaan teidän hurskaista ilmeistänne, että ketkä nyt ovat tässä armossa ja ketkä sitten eivät mahdollisesti ole. Ja voi olla, että te olette kaikki. Mutta te olette kutsuneet evankelistan puhumaan ja saatte syyttää itseänne tästä yksinkertaisesta puheesta. Evankelistan tehtävä on aina ja kaikkialla, jos hän ei tunne 100% henkilöitä, ottaa huomioon, että jos siellä kuulijoiden joukossa on yksikin ihminen, joka kulkee vielä kadotuksen tietä, niin se koko sanoma, se on häntä varten. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut. Ei niin, että hän tulee viihdyttämään uskovia ihmisiä hauskoilla jutuilla ja kertomuksilla, vaan hän on niin paljon rakastanut, ettei yksikään, ei kenenkään tarvitsisi hukkua, vaan hänellä olisi ihan kaikkinen elämä. Tässäkin oli pikkusen sellaista munkkilatinaa, ellei muuta niin tuo sana vanhurskas. Koska siis olemme tulleet uskosta vanhurskaiksi. Mikä se on? Se on sellainen ihminen, joka on, kuten sanotaan niin sanotulla pitkin englannilla, jota puhutaan erityisesti tuolla kauko-idässä, Australian kupeissa ja siellä, niin siellä on käännetty tämä vanhurskas sana sillä tavalla, että minä olen Jumalan kanssa okei. Silloin kun ihminen on vanhurskas, niin hän on Jumalan kanssa okei. Välit on kunnossa, kättä on lyöty ja ei ole mitään selvittämättömiä asioita. David Pawson sanoi, että hän ei ole löytänyt mistään parempaa tulkintaa tälle vanhurskas-sanalle kuin tämä. Jos sinä olet vanhurskas ja olet uskossa Jeesuksen Kristukseen tänään, niin sinä olet Jumalan kanssa okei. Eikö se tunnu hyvältä? Maistuu maalta. Ja tämä on ollut mahdollista, koska sinä ja minä, me olemme tulleet uskosta vanhurskaaksi. No mikä se sitten on se usko? Sehän on juuri se asia, josta tuntuu joskus siltä, että siitä on tehty maailman vaikein asia. Se on onnistuttu sellaiseen sykkyrään saamaan, että mikä se on sitten se usko ja se oikea usko ja se pelastava usko. Mikä se on? Ja kuitenkin täytyy sanoa heti alkuun, että ei tämä usko, olisi sitten miten voimakasta tai heikkoa tahansa, ei se ole ketään meistä pelastanut, vaikka tehnyt niin, että me olisimme okei Jumalan kanssa. Ei ketään. Joskus tuntuu siltä, että meistä ihmisistä joku toinen ihminen yleensä yllyttää, että usko kovasti. Ja olen nähnyt sellaisia rukoustilanteita, eritoten nuorena lähetystyöntekijänä, niin itsekin koitin rukoilla niin, että nyt otetaan Jumalasta kerta kaikkiaan oikein pohjalaisittain selkävoitto tällä molskilla. Että Jumalan on pakko kerta kaikkiaan tähän rukoukseen vastata. Ja huudettiin äänikäheiksi ja ravisteltiin ja helisteltiin jotakin oloista sairasta, että nyt tässä on niin paljon uskoa ilmassa, että pakko on parantua. Ja yleensä siitä sitten vähin ääniin, kun on ääni loppunut, niin täytyy poistua kotiosoitteeseen ja todeta, että ei Jumala ole meidän komenneltavissa. Hän tekee juuri niin kuin hän haluaa. Ja sitten kun ajatellaan, että kun hän minut paransi, niin oikein häpeä tunnus
tunnustaa, että minä evankelistaja, joka tehtävänä on rukoilla sairaidenkin puolesta, minä olin niin masentunut, että minä en pystynyt mihinkään muuhun kuin katselemaan makuuhuoneessa niitä kattolaattoja ja laskea niin kuin tukkivien sakkia, suoria rivejä ja viistorivejä, paljonko niitä on. Olin menettänyt toivoni, en jaksanut rukoilla ollenkaan. Mutta oli ystäviä, jotka rukoilivat. Ja lähettivät rukousliinan, joka on minulla täällä Raamatun välissä, niin kuin on se lääkärin lausuntokin. Ja se päälle minun puhettani. Ja minä sain kirjeen, jossa oli rukousliina. Ja sellainen lyhyt teksti vaan, että minun piti vierailla Turussa Martin kirkossa, sellaisessa rukouspiirissä, Ilpoisten rukouspiirissä, että olemme rukoilleet sinun puolestasi, että sä pääsisit tänne tulemaan, että parantuisi. Mä olin niin masentunut, että se oli muutama päivä se rukousliinakin, että siinä se pöydällä oli ja en mä kiinnittänyt sen mitään huomiota. Mutta sitten 9. päivänä joulukuuta 2010 minä otin sen rukousliinan sänkyyn ja ajattelin, että no ei tuo leipäikään pyydä, otin sen siihen. Ja seuraavana aamuna oli terve. Ei kukaan sanonut yhtään mitään. Ei yhtään mitään. Ei puolta sanaa. Mutta Jeesus teki. Meillä on rauha Jumalan kanssa, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Voi miten levoton tämä meidän maailmamme on. Iltasella, joka uskaltaa lähteä, ehkä se Pietarsaaressakin on nähtävissä tuo levottomuus, erityisesti nuorten levottomuus. Vanhemmat osaavat olla sitten vähän niin kuin jossakin piilossa oman levottomuutensa kanssa, mutta nuoret oireilevat ja se levottomuus lyö vastikasvuja. Rauha puuttuu kaikilla sektoreilla. Ja se rauha, mistä tämä Raamattu nyt mainitsee, niin ei ole ensisijaisesti sellaista tunnepitoista rauhaa. Että mulla nyt on levollinen ja rauhallinen olo, verenpaine on normaali puitteissa ja sykekin on ihan kohdallaan. Sitä se ei tarkoita. Vaan se tarkoittaa aivan objektiivisesti sellaista rauhaa, että kun ihminen luonnoltaan vihamielinen Jumalaa kohtaan, palaan tähänkin hieman tarkemmin kohtaan, kun ihminen äkäilee ja pui nyrkkiä Jumalaa kohtaan ja monella tavalla on katkera siitä omasta elämäntilanteestaan ehkä, niin sitten kun Kristus astuu elämään ja ihminen saa tulla uskoon Jeesuksen Kristukseen, niin hänelle tulee sellainen rauha, joka tunnustetaan ihan taivasta myöten. Ei ole mitään tähän ihmiseen kohdistuvaa syytöstä. Kaikki on okei, kaikki on sovitettu, kaikki on täytetty. Valitsee täydellinen rauha. Ja sitten Jumala antaa Pyhän Hengen todistuksen tällaisen ihmisen sydämeen, ja tämä ihminenkin tietää. Tässä roomalaiskirjassa sanotaan 8.16, meidän henkemme todistaa yhdessä Jumalan hengen kanssa, että me olemme Jumalan lapsia. Siis sinussa oleva henki, se, joka pitää yleensä sinut hengissä, sekin on saanut innostua siitä, mitä Jumala on tehnyt omassa elämässä. Ja se on samaa mieltä Pyhän Hengen kanssa. Minä olen uskossa. Minä olen okei Jumalan kanssa. Ei ole mitään selvittämättömiä asioita. Ja se on se todellinen rauha ja sen olemus. Hänen kauttaan olemme päässeet uskossa tähän armoon. Jeesuksen, Kristuksen kautta, jossa me nyt olemme. Se on oikein makeaa kukaan että me olemme. Ei se ole mitään sellaista, että tullaan kokoukseen ja nyt tunnemme. Nyt minä tunnen, että nämä asiat on minuakin varten, mutta sitten jos lähtee ulos kokouksesta, niin se tunne on tuossa kadulla jo hävinnyt. Tunteet, ne ovat meissä usein läpikulkumatkalla. Ne tulevat ja ne menevät. Palaavat ja joskus eivät palaa koskaan. Mutta se armo, johonka Jeesus Kristus on kutsunut sinua ja minua, se on sellainen olotila, jossa voi pysyä. Oikein niin kuin seistä tai levätä, olla vaan. No miten tähän päästään? Sen vielä lopuksi kerran lyhyesti.
Kun puhutaan uskoon tulemisesta, niin me saamme kuulla vaikka minkälaisia todistuksia siitä. Ja totta onkin, että mitä tulee käytännön tilanteisiin, niin jokainen tulee uskoon vähän omalla tavallaan. Minä olen tullut hyvin erikoisella tavalla uskoon ja olisi todella typerää, jos ryhtyisi vaatimaan toiselle jotakin samaa. Jumala ei ole mikään sellainen kloonaaja, että hän on sidottu toimimaan aina samoilla tavoilla. Se koskee myöskin meidän kokouskäytäntöjä. Ollaan sitten minkä nimisessä kirkossa hyvänsä. Mutta kun me Raamattua luemme, niin me huomaamme johdonmukaisesti erään asian. Millä tavalla ihmiset saivat Jeesuksen taavan? Mikä oli heille kaikille yhteistä? Se oli se, että he tulivat Jeesuksen luokse. He tulivat. Heidän oma elämäntilanteensa, heidän hätänsä. Kuka ties, jopa joskus puolittainen uteliaisuuskin ajoi heitä Jeesuksen tykö. Ja Johanneksen evankeliumissa sanotaan kauniilla tavalla luvussa 6. Jeesus itse sanoo näin: jokainen, jonka Isä antaa minulle, tulee minun luokseni, ja sitä, joka tulee minun luokseni, minä en ikinä, ajattele tuota sanaa, minä en ikinä heitä ulos. Siis se, että jos ihminen herää tiedostamaan hengellisen tarpeensa, jos ihminen tajuaa, että minun yhteys Jumalan kanssa ei ole kunnossa, niin se on se, mistä tässä sanottiin, että jonka Isä antaa minulle. Ei sellainen oivallus synny ihmisessä itsessään. Ihminen haluaisi luonnollisessa tilassa olla täysin riippumaton Jumalasta. Jumala lakeineen ja kieltoineen vain niin kuin häiritsee ihmistä jollakin tavalla. Mutta sitten, jos elämä on alkanut tökkiä tavalla tai toisella, niin jostakin näkymättömästä maailmasta tulee sellainen viesti, yleensä hyvin rauhallisella, kauniilla tavalla, että oletko etsinyt ratkaisua tähän ongelmaan Jumalalta? Oletko pytänyt? Oletko lähestynyt Jumalaa hänen ehdoillaan, et omilla ehdoillaan, rakentaen sellaista mieleistä Jumalaa tai Jumalan kuvaa itsellesi? Ja sitten kun tällainen ajatus herää, niin se on juuri tätä, että Isä alkaa kosketella sinua ja hän antaa tällä tavalla sinun Jeesukselle. Niin, että sinä lopulta omin jaloin kävelet kokoukseen. Omin korvin kuulet, kun sinulle julistetaan evankeliumia, että jokainen, joka uskoo Jeesukseen, saa synnit anteeksi hänen nimensä kautta. Ja sitten aivan siellä omassa sydämessäsi ja omalla ymmärrykselläsi sinä teet sellaisen tahdon ratkaisun. Minäkin tahdon tätä. Minäkin tahdon olla okei Jumalan kanssa. Minäkin tahdon saada sen rauhan, joka ei järky minkäänlaisissa maanjärjestyksissä. Ja sitten tämä on se usko. Se on se usko, joka tuo ihmisen Jeesuksen luokse. Joka turvautuu siihen pelastuksen tiehen, minkä Jumala ilmoittaa, eikä rakentele enää ominansa. Ja siihen kuuluu eräs toinenkin puoli. Siihen kuuluu tämän oman tilan tunnustaminen. Johanneksen kirjeessä sanotaan 1. luvussa, että jos me tunnustamme syntimme, hän, siis Jumala, on uskollinen, ja taas tulee tuo sana vanhurskas. Ja hän antaa meille kaikki meidän syntimme anteeksi ja puhdistaakin meidät vielä kaikesta vääryydestä. Vau, eikö ole mahtavaa? Ja kaiken ehtona on se, että jos me tunnustamme, jos me suostumme olemaan syntisiä ihmisiä, juuri sellaisia, joita varten Jeesus tänne maailmaan tulikin. Ei hän tullut katsomaan, että kuinka hyvin me onnistutaan kirkonpenkissä, vaan hän tuli katsomaan ja auttamaan meidän arkielämässä, siellä missä meidän elämämme monella tavalla haastetaan ja missä me joudumme venymään joskus paljon enemmän kuin meissä on venytettävääkään. Ja jos me tällä tavalla
tunnustamme sen, että rakas Jumala, taivaan Isä, minä suostun tälle tielle, mihin nyt minua kutsutaan. Ja apostoli Johannes kertoo, Johannes Kastaja, sanoo tällä tavalla tämän uskon vähän niin kuin toisella tavalla. Luen sen sanasta sanan, ettei mene virheisiin. Johanneksen evankeliumin 3. luku. Ja ihan se viimeinen jae siellä, jossa Johannes Kastaja, ennen kuin Jeesus on aloittanutkaan julkista toimintaansa oikeastaan, niin hän jo kertoo siitä, mitä hän tiesi Jumalan pelastussuunnitelmasta. Joka uskoo poikaan, sillä on iankaikkinen elämä. Mutta joka ei ole kuulijainen pojalle, ei ole näkyvä elämää. Ja sanopa vielä niinkin kolkosti, että Jumalan viha pysyy hänen päällänsä. Siis panit varmasti merkille, että tässä asetetaan vastakkain sellainen ihminen, joka uskoo Jumalan poikaan, joka uskoo Jeesukseen Kristukseen. Ja hänen rinnalleen toinen henkilö, josta sanotaan, joka ei ole kuulijainen Jeesukselle. Tämä on hyvin tärkeä asia tietää. Ei auta meitä se, että me uskomme Jeesuksen Kristuksen olleen todellinen henkilö historiassa. Ja että hänelle tehtiin kaikki se, mitä hänelle sanottiin tehdä. Mutta sitten kun Jeesus pyytää ja sanoo, tule minun luokseni, saanko minä pestä sinun syntisi, saanko minä antaa sinulle uuden elämän, niin tässä kohdassa jokainen ihminen on ratkaisijan paikalla. Joko tulee tai joko menee. Ja näin on tilanne tänäänkin. Me joko tulemme, ja kyllä meidän uskovillakin on paljon syytä tulla Jeesuksen luokse. Tai sitten joka menee. Ja valitettavasti niitä menijöitä on aina ollut paljon enemmän kuin tulijoita. Ja suurin ihmisen elämän tragedia onkin siinä, että sitten kun Jumala on kutsunut ja vahvasti vetänyt ihmistä Jeesuksen yhteyteen, niin ihminen käyttää sitä veto-oikeutta, joka jokaiselle ihmiselle on suotu. Hän voi kieltäytyä kutsusta ja lähteä pois. Eikä ole ollenkaan takeita siitä, koska seuraava kutsu tulee, vai tuleeko sitä vielä. Uskoon ei tulla silloin, kun ihmistä huvittaa. Uskoon tullaan silloin, kun Jumala on avannut oven ja vetää